Taas kaikille Soispinpuski täällä. Ja tässä videossa tulee vähän ajelua. Oho, se on lähtee. Mutta tässä videossa siis olisi tarkoitus ajella vähän tällä näin ja katsoa miten tää toimii. Siis tämähän ei ole mikään paras peli, mutta kuitenkin. Tulee vähän keulapätkää. Sitten kohta, jos tulisi vähän siitä, että niinku ajopätkääkin. Sitten tulee kiihtyvyyttä, katsotaan vähän täydet akut. Mut joo, eiköhän sit vois mennä tonne ajopätkien pariin. Elikkäs sen jälkeen sit tulee vähän koetestejä, että miten tää kykenee. Nähdään kohta. Tässä vähän sitten ajopätkä. Vähän tämmöstä maastoi tälleen, mutta muuten tämmönen ihan perus piha-aluehan täällä on. Mä puskien läpi tästä näin. Sitten mennään tänne. Seuraavaksi kokeillaan vähän tätä aluetta. Hop. Nyt mennään kuuluiselle reitille. Ja siis tässä videossa unohdin mainita, että taas on kaverin luona. Testaan tätä peliä. Ja oli vaan sitä, että siis tämähän ei ole minun oma lupa. Mutta tepä ette tiennyt sitä, että tämä ei tule hirveän lujaa. Ja näin. Mut siis ihan mukava ajella. Ja mukavuudesta annan kyllä. Ääni on vähän huono. Kun sähkömopo kyseessä. Mut muuten ehkä mukavuudesta näin miten mukava ajaa. Silleen rauhallinen. Ja kyllä tällä siis annan mukavuudesta ja ajosta. Niin kyllä annan ihan niinku 4/5. Mutta se tulisi 5/5, jos ois ääni vähän parempi. Mutta no silleen nyt mä haeta mitään. Ja katsotaan jos tänään voidaan keulia. Mä en yhtään tiedä. Vai onko tässä nyt loppumassa akku? Kyllä itse hommaan ihan bensomopon. Mutta kohta pitää lähteä siis treeneihin. Siis mähän harrastan niinku nyrkkeilyä ja näin. Niin pitää lähteä kohta kotiin. Mutta siitäkin videosta tulee sitten pätkää. Siitä kun on ollut. Ja mullahan on semmonen perusjopo käytössä. Ja näin. Mutta tää piha on todella iso. Sitä ei nyt näytä. Mutta sitten tämä mopo. No niin, nyt kun katsotaan. Niin tässä on sitten vaihteisto. Nyt se on ykkösellä ja nyt se on kakkosella. Tossa näkyy aina, että kuinka paljon virtaa. Nyt siinä on täysakku. Täältä takalta meillä löytyy
tämä moottori. Tää on nyt vähän lämmin. Sitten löytyy hyvät takarenkaat, jotka toimii metsässä. Eli tuolla reitillä. Mennäänpä sinne. Ja ihan nyt tulee vähän keulapätkää ennen kuin menen sitten tekemään jotain muuta. Elikkä, no tää metsäreitti tuttu varmaan teille. Nyt kun on videolla monta kertaa mennyt tästä. Mut joo, sit mennään keulimisen pariin. Testataan keulia. Minä en osaa siis keulia tällä harkalla. Koitetaan miten nyt lähtee. Elikkä täydettekot on. Noniin. Vähän. Nostetaan. Oho. Vähän lähtee. Pitää vaan vähän harjoitella. Koitetaan vähän. En oo mikään mestari tässä. Oh. Ei tää nyt oikein lähde. No niin, siinä semmoista tällä kertaa. Mutta tässä oli se, että minun kaveri on siis hän oli tässä kuvaamassa. Hän teki enemmän näitä, kuvasi enemmän kuin minä. Mutta jos käykää seuraa mun kanavaa ja muistakaa käykää seuraa mun kaverin. Silläkin on mun oma kanava ja se käyttäjä tulee tähän alle linkkiin. Linkki tulee siihen, löytyy sitten ja käykää seuraa sitäkin. Mutta pistäkää tälle videolle tykkäystä ja seuratkaa, jos haluatte uutta klippiä. Heippa!